on täällä hyvin tylsää. Leonardo on Söröselän tekstiilipiirissä ja pojat eivät ota minua mukaan leikkiinsä. Jos sinulla olisi yhtään parempi mielikuvitus, voisit kyllä tulla mukaan. Ei minua kiinnosta teidän lapselliset leikkinne. Itse olet lapsellinen, kun suutut heti, jos et pärjää. Minä olen vain liian hyvä teidän leikkinne. Sitä paitsi vain köyhien tarvitsee pelata tuollaisia pelejä, joissa tarvii mielikuvitusta. Ei kuunnella tuota Donadello, se on sinun vuorosi nyt. No niin, mikä on pahanajuinen ja sitä ei voi nähdä? Helppoa, Leonardo järki. Hyvä arvaus, mutta ei mennyt aivan nappiin. No sitten tarkoitat varmaan Söröselän hengitystä. Meni tarpeeksi lähelle, että tarkoitin Bebopin suhnua. Aika hyvä, mutta sen voi kyllä varmasti joskus nähdäkin. No niin, nyt on minun vuoroni. Mikä kuulostaa kamalammalta kuin Rätsehiireksien laulu? Varmaankin Leonardon laulu. Hyvin veikattu, mutta se on Bebopin laulu ja Rätsehiiresten laulu yhdessä. Sitä en haluaisi koskaan kuulla. No niin, Bebop, kuva tulee. Mä keksin, mitä mä voisin laulaa tässä. Musta tulee kaikkein mahtavin ja kuningaskin. Ei törmä tuo videokamera on ehkä hauskimpia juttuja, mitä ollaan löydetty vähän aikaa. Ei oo parempaa laulajaa kuin mä. Ja kisan voitan jokaisen, jos koitan vain. Ja... Hei, voisitteko olla hiljaa? Minä koitan tehdä kirjanpitoa täällä ja te vain vetelöitte. Ole itse kerrankin hiljaa. Minun rokkitähteys on vain ajan kysymys ja sinä et anna minun edes harjoitella. Ei oo kovempaa kuin minä. Ja jos mä laululani saisin joskus kuuluviin, mä huutaisin niin lujaa, että kaikki varmaan kuuluisi. Ajan kysymys on armoton. Milloin joku mun kykyni voi aavistaa? Olkaa jo viimekin hiljaa. Hei, hetkinen, mitä nyt tapahtui? Voi räkää, kamerasta loppui filmi. Aina käy näin, kun koitetaan kuvata mulle musiikkivideota. Joskin tämä oli ensimmäinen kerta. Hyvä, että loppui. Mä en olisi hetkeäkään jaksanut kuunnella tota. Sitä paitsi meillä on järkyttävä määrä laskuja maksettavana. Raha ei riitä vuokraan. Pakko keksiä kohta joku keino, miten me saadaan rahaa. Ja se ei taatusti tule Bebopin musiikista. Tajuatko se Viski ollenkaan, kuinka inhottavaa toi sun ainainen nälviminen on? Sä et luota muuhun ollenkaan. Niin, tämä videokamerakin, jonka Bebop varasti, maksoi monta tonnia. Maksako vaikka monta sonnia, mutta me saamme häädön, jos me ei kohta aleta maksamaan vuokria. Nyt hiljaisuutta, jos saa pyytää. Voitais ehkä kysyä Rutleselta, jos ne vippais. Rutlesella vippaa ainoastaan päässä. Niistä ei ole meille hyötyä. Nyt häivy. Hei, törpä, mennään jonnekin muualle. Joo, ei ton ilonpilaajan kanssa samassa kämpässä viihdy kukaan. Ei niin, lähdetään jonnekin katsomaan sitä videota ja mietitään, olisiko siinä mitään parantamisen varaa. Tuskinpa sentään, itse luotan ainakin improvisaation voimaan. Joskus tuntuu, että meidän koko elämä on silkkaa improvisaatiota. Voi vihjeinen. Mulla todellakin leviää pää näiden laskujen kanssa. Rutlesilla on varmaan paljon helpompaa, koska he ovat saaneet asuntonsa ennakkopirintänä Söröselältään, siltä inhalta haisevalta rotalta. Heillä ei ole mitään laskuja maksettavana. Hetkinen, ei mitään laskuja. Voi Vinski, Juko Pliusot, Nero. Hei kaverit! Älkääs menkö vielä. Taisin juuri saada idean. Jos sun ideas liittyy taas jotenkin siihen, että sä halvennat meidän elokuvauraa, me ei olla kyllä mukana. Ei. Tämä idea liittyy juurikin teidän elokuvauranne. Rutleksithan ovat kovia katsomaan telkkareita, eikö vain? Terve, tulepa sen kameran kanssa tänne. Höynäytämme niitä vihreitä kilpiveikkoja tuolla sinun kamerallasi.
Kuten tiedätte, minut on siunattu armoitetulla näyttelijän lahjoilla, ja niitä tulemme nyt käyttämään hyväksi. Törmö saa kuvata, Bebop. No, ehkä sinullekin keksitään jotain hyötyä. Ihanaa, mä tykkään olla hyödyksi. Jos emme pian maksa vuokraa, saamme häädön, mutta jos emme asu täällä enää, emme voi saada häätöä. Tuoka oli sun ideas. Ei, vaan pelkästään osa siitä. Kuten jo tuossa äsken ajatuksissani mainitsin, rutlesit eivät maksa vuokraa. Mitä sitten? Ajattelit, että meidän pitää naamioitua rutleseiksi? Törpö on varsinainen ideariihi. Tarkoitan hiiri. Ei tietenkään, en sietäisi sellaista häpeää, että minun pitäisi esittää niitä inhojaa haisevia keittoaineksia. No mitä sitten tarkoitat? Tuon sinun kamerasi avulla me häädämme rutleksit pois heidän omasta kotoaan ja muutamme sinne. Suunnitelmani on idioottipommi varma. Tulkaas tähän, niin kerro vähän selvemmin. Miksi meidän täytyy kuiskia omassa kotonamme? Koska tämä on juoni. Bebop, mene nyt etsimään minulle valeasua. Okei, en kyllä saanut sun supituksesta mitään selvää. Ei sillä ole mitään väliä, pääasia, että minä tiedän mitä me teemme. Niin, no niin. Nyt minua ei varmasti tunnistaisi Erkkikään. No niin, Törpö, pistähän kamera käymään. Kohta meidän velkahuolemme ovat unholassa. No niin, Donatello. Tiedätkö mikä on vihreä, sininen ja lentää taivaalla? Voisiko se olla talitiainen? Ei, korjaa sinitiainen. Ei tietenkään, arvaa uudestaan, Taukki. Helikopteri. Ei vaan lentokone. Ei vaan Leonardo, joka on toteuttanut minun unelmani ja on matkalla kuuhun. Hei, joku koputtaa oven. Michelangelo. Joku on ovella, menee avaamaan se. Minä en jouda, meillä on leikki kesken. Toivottavasti se olisi joku, joka tulisi hakemaan teidät pois täältä. Päivää. Bebop, mitä ihmettä sinä teet täällä? Tuli vain, että olisiko teillä lainata mulle sokeria, kun mä teen siljustopizzaa. Sokeria siljustopizzaan, hyi. Siljustopizzaa, hyi. Joo, tai jotain semmoista, että missä teillä menisi aikaa, niin kun Toivottavasti Bebop onnistuu pidättelemään rutleja niin kauan, että saan laitettua tämän videon niiden nauhuriin. Täytyy olla huomaamaton. Mitä tuolla oikein tapahtuu? Ei siellä varmaan tapahdu mitään, älkää vain sinne katselko. Bebopin sanan luottaminen on kyllä tyhmintä, mitä Rutles voi tehdä. No, olkoon, jatketaan leikkiä. Voi näyttä liippasi läheltä. Nyt täytyy olla nopea. Videonauhuriin ja sitten lipettiin. No, ettekö te viittis nyt heittää sitä sokeria? Ei, me emme käytä sokeria. Voi rähmä. Ei, Törby, joko mä saan mennä? Voi hiivati älymoottori. Kenelle sinä huusit? Onko tuolla huoneessa joku? No ei tietenkään leikilläni ja minä vain vähän tyhjältä näyttää. Hei, kuka laittoi telkkarin päälle? No niin, hyvää iltaa. Nämä ovat nähkääs uutisetkin. Tällä kertaa onkin luvassa sellaisia uutisia, että Kaitatiellä siinä Ratsehiireksien perheen talon takana onkin kaikille paikalle saapuville rutleseille luvassa ilmainen kilven kiillotus. Ja tämä tarjous on voimassa ja juurikin heti näiden uutisten jälkeen. Ja sitten, että kiireellä kannattaa tulla, jos satut olemaan jokin rutles. Siinä olikin sitten suurimmat uutiset tältä kertaa, että ei kun keikun. Ilmainen kilven kiillotus kuulostaa kyllä aika tyhmältä, mutta Leonardo on varmasti meille kateellinen, jos menemme sinne.
Kyllähän varmasti muuttuu kateudestaan vihreäksi, kun meidän kilpemme säihkyvät ja hänen ei. Lähdetään kiireellä. Tarjous oli voimassa vain vähän aikaa. Hei! Kuuluu auton ääni. Se on varmaan Leonardo. Me ei voida kertoa Leonardolle, minne me ollaan menossa. Se muuten lähtee mukaan. Ja meidän homma menee kokonaan mönkään, jos se saa myös kiiltävän kilven. Ollaan niin kuin ei huomattaiskaan sitä. Päivää taloon. Voi jestas, että oli raskas päivä tekstiilikerhossa, ette uskokkaan kun kerron. Ole hiljaa, meillä ei ole aikaa kuunnella sinun jorinoitasi. Hei, minnekäs te ryykäätte moisella kiireellä? Ei kuulu sinulle, me tullaan kohta kotiin. Ihmeellistä. Aina vastaanotto on tällainen. Olisin vain halunnut näyttää heille tämän. Koska pojat eivät halunneet tulla Sörön tekstiilikerhoon, toin heille kotiin tällaisia karvoja, jotka Sörö oli itse kerännyt lattiakaivosta. Niistä saa loistavia tyynyn pehmusteita, joita olenkin askarrellut koko päivän. Mutta pojat ovat poikia, eiväthän he ymmärrä tekstiilityön päälle mitään. Viimeinkin pääsen pois täältä. Rotleksit menivät meidän ansaan. Toivottavasti Piipo vai ehtii paikalle. Mitä ihmettä, voi eivät sammuttaneet telkkaria ja nyt siellä näkyy se video, jonka päälle kuvasimme uutiset. Jos he olisivat nähneet tuon, missä minä ja Piipo lauletaan tuolla, niin he olisivat varmaan huomanneet juksauksen. Hetkinen, mistäs tuo möykkä kuuluu? Eivätkö pojat sammuttaneet televisiota lähtiessään? Sietämätön Mekkala. Mitä ihmettä tuo on? Voi ei. Jotakin kamalaa rockmusiikkia. Mitä? Tuohan on bebop. Ihan sama, mitä vain voisi tulla eteen, mutta tänään Rätsähiireksien luona ja Piipopin luona on kovimmat bileet. Ja siellä voittajat on kaikissa laulukilpailuissa Piipop. Eikä ole muu kukaan haastamaan voinutkaan ryhtyä. Hei, Piipop, ota tämä kamera vähäksi aikaa ja kuvaa minua. Minä en tiedä yhden hauskan kikan. No niin. Katsos, tuossa on tuo Finskin Powerbelt. Tämä on se sen selluliitin hierontavyö. Odotas, kun laitan se päälle, niin kuulet minkälaiseksi minun ääneni muuttuu. Nyt, odotas. Tärinä käynnistyy tuosta napista. Nyt se tärisee jo. Kuuntele, kun minä laulan. Pistää se kiinni. Ja nyt minun ääneni on taas normaali, mutta kun laitan sen takaisin päälle, niin minun ääneni muuttuu tällaiseksi. Aivan meren tuolla puolen jossakin Rätsähiireksien maa. Terve, tuo kuulostaa melkein yhtä hyvältä, kun minä otan sinä taas kameran. Se on päällä taas. Älä sammuta sen. Ja kuten sanottu, tänään Rätsähiireksien rock show saa tulla haastamaan. Bebop on kovin kaikista. Ihan kenen tahansa rockarin silmiin voin pistää kyllä Bebop, Bebop, Bebop. Ja tää on räppiversio siitä yhdestä biisistä. Voi hyvä tavato, miten tällaista roskaa voidaan laittaa televisioon. Jos Rätsähiireksien luona on tänään laulukilpailu, minä kyllä taatusti tiedän kuka sen voittaa. Mutta ensin pitää sammuttaa tuo toose ja ryhtyä harjoittelemaan. Noin. Ei voi olla totta, että tuo torvi luuli oikeasti noin. Mutta missä vaiheessa minä pääsen pakenemaan tästä ja kertomaan Finskille, että suunnitelmat ovat muuttuneet? Heti kunhan olen harjoitellut, lähden Rätsähiireksien luo ja näytän heille närhen pesän. Jos Bebop todellakin luulee olevansa voittaja-ainesta tuossa laulukilpailussa, niin hän tulee kyllä yllättymään. Ainoa huono puoli vain on se, että minulla ei ole hiuksia. Rock-tähdellä kuuluisi olla hiukset, mutta sen lisäksi, että lauluääneni on uskomaton, myös lavakarismastani tulee suunnaton. Tarvitsen vain vähän liimaa ja äänenavauksen, ja sen jälkeen uusi rock-tähti on syntynyt.